Oikein hyvää keskiviikkoaamua kaikille. Se olisi teidän suosikkipäivä, eli Kalifornian rikosmysteeripäivä. Miksiköhän mä en osannut sanoa tuota sanaa. Eli vahvasti alkaa tämäkin päivä. Jos oot uusi täällä, niin ei hätää, mä en aina sekoile näin paljon. Mutta tosiaan, jos et vielä tilaa kanavaa, niin tilaa ihmeessä, jos oot siis kiinnostunut True Crimeista ja kaikesta oudosta mystisestä ja ihmeellisistä tarinoista. Ja hei vaan myös kaikille teille vanhoille katsojille. Mä en tiedä, mikä mulla on tänään. Tänään hypätään hyvin omituisen mysteerin pariin ja tällä viikolla pidetään myös live ja ilmoitan siitä sitten tuolla meidän yhteisösivulla, niin jos haluat osallistua liveen ja päästä keskustelemaan sinne reaaliajassa, niin muista seurailla tilannetta. Ja laita toki ilmoitukset päälle, niin silloin sulle tulee ilmoitus, kun mä laitan sen liven sellaiseen odotustilaan. Mutta sen pidemmittä puhetta, eiköhän mennä tämän päivän tarinaan. 24. maaliskuuta vuonna 1994 entinen sotilas, 26-vuotias Matthew Flores, heräsi kuuden aikoihin aamulla ja lähti tavanomaiselle 6,5 kilometrin aamulenkilleen ennen töihin lähtöä. Matthew oli vapautunut armeijasta vain 10 päivää aikaisemmin ja he olivat asettuneet vaimonsa ja tyttärensä kanssa asumaan Santa Claran alueelle Kaliforniaan toiveenaan ura teknologia-alalta. Matthew toivoi jonain päivänä perustavansa oman teknologia-alan yrityksen, mutta halusi kartuttaa osaamistaan sitä ennen tällaisessa teknologia-insinööritoimistossa nimeltä Applied Materials. Asiat eivät olleet aina sujuneet näin mallikkaasti Matthewin elämässä. Hän varttui Rhode Islandilla ja koulussa hän oli usein ollut se, joka viimeiseksi valittiin erinäisiin urheilujoukkueisiin. Hän selvisi myös nuoruusvuosien luusyövästä säikähdyksellä ja kävi lähellä kuolemaa jalasta löytyneen veritulpan seurauksena. Matt oli kuitenkin hyvin periksi antamaton ja hän työskenteli tiensä huipulle. Loppujen lopuksi koulussa hän oli sitten se, joka valittiin pesisjoukkueensa kapteeniksi. Matt oli tämän lisäksi myös hyvä koulussa ja hänellä olikin insinööritutkinto. Koulujen jälkeen hän kuitenkin listautui Yhdysvaltojen armeijaan, missä häntä myös arvostettiin ja kunnioitettiin. Tyttären syntymän jälkeen Matt kuitenkin halusi työn, jossa oli vähemmän riskejä. Ja 90-luvun teknologiabuumin saattelemana hän päätyi lopulta tietotekniikka-alalle. Tuona aamuna, 24. maaliskuuta vuonna 1994, Matt puki päälleen vastasilitetyn teepaidan. Hän kyyristyi antamaan suukon vielä nukkuvalle vaimolleen ja 8 kuukauden ikäiselle tyttärelleen, minkä jälkeen hän poistui kotoa, hyppäsi vuokrattuun valkoiseen Chevrolet Corsicaan ja lähti ajamaan töihin. Hän parkkeerasi auton noin kello 8.14 työpaikkansa edustalla olevalle parkkipaikalle ja kun hän oli noussut autosta, niin joku ampui häntä takaraivoon lähietäisyydeltä. Vain yksi luoti onnistui pyyhkimään pois tämän lupaavan tulevaisuuden vain millisekunneissa. Eräs naispuolinen kollega oli ollut myös samalla parkkipaikalla autossaan kuuntelemassa ilmeisesti jotain aamuista talkshowta radiosta, kun hän oli kuullut laukauksen. Hän meni paikalle tutkimaan ja löysi Matthewn ruumiin. Matthewn ruumis löytyi polvillaan auton vierestä. Poliisi uskoi hänen nousseen autosta ja kurkottaneen mahdollisesti pelkäjän paikalle nostamaan takkiaan, jolloin ampuja iski. Matthewn salkku ja papereita lojui hänen vierellään, eikä mitään oltu varastettu. Kyseessä on ison toimistorakennuksen iso parkkipaikka, johon arkiaamuna, kyseinen aamu oli maanantai, odotettiin aika paljon työntekijöitä tulevan tuonne parkkipaikalle tuohon aikaan. Ja itse asiassa tuolla parkkipaikalla oli tapahtuma hetkellä 22 ihmistä, mutta kukaan ei nähnyt mitään. Eli tälle tapahtumalle ei ole yhtäkään silminnäkijää. Toimiston seinillä kuitenkin oli tällaiset valvontakamerat ja huom, tämä on 90-lukua, eli ne ei kuvaa mitään HD-videota, vaan ne on enemmänkin tällaisia mustavalkoisia stillikuvia, jotka tulee tyylin sekunnin välein. No nämä kamerat onnistuivat sitten ikuistamaan tällaisen vaalean, ei siis mustan tai valkoisen Ford Explorerin, kaksiovisen, joka siis ajoi parkkipaikan läpi. Mutta tämä itse ampuminen oli tapahtunut kamerakuvan ulkopuolella, eli nämä kamerat ei niinku liikkunut eikä ne nähnyt koko tätä parkkipaikkaa, ja tämä oli just siinä,
niin kuin kuvan ulkopuolella. Ja nämä kamerat oli onnistunut myös siis saamaan kuvaa, kun tämä Ford oli tullut tuonne parkkipaikalle niin, että se koko tuulilasi on kameraa päin. Mutta koska nämä kuvat on niin huonot ja rakeiset, on ihan mahdoton sanoa, että kuinka monta henkilöä tuossa autossa edes on. Mutta poliisi siis epäilee, että tämä Ford Explorer on tämän ampujan auto. Paikalta ei kuitenkaan löytynyt mitään todisteita. Ei ollut silminnäkijöitä, ei ollut kamerakuvaa. Paikalta ei löytynyt edes aseen hylsyä. Ja aika nopeasti poliisi myös sulki pois, että taisi ollut mikään tämmöinen road rage, eli siis, että joku on suuttunut liikenteessä, kun on kiilattu ja sitten tullut ampumaan, tai että tämä olisi mikään sattumanvarainen väkivaltateko, koska tämä vaikutti ihan teloitukselta, siis keskellä päivää tällä tavalla ammutaan joku, ja niin kuin millaisella riskillä. Se, mikä oli tiedossa, oli, että kello 7.52 maanantai-aamuna tämä Ford Explorer, jonka todellista väriä me emme valitettavasti tiedä, veikkaan, että punainen näiden mustavalkokuvien perusteella, näkyy pyörivän tuolla parkkipaikalla. Näitä kuvia ei ole julkaistu niin kuin suurelle yleisölle, nämä on vaan poliisilla tiedossa, mutta tämä on niin kuin, artikkelien perusteella, mistä mä löysin tämän tiedon. Ja tosiaan sekin kuva, missä näkyy koko tuulilasi, niin ei ole annettu yleisölle, mikä on vähän tylsää, koska internetissä on aika paljon lahjakkaita ihmisiä, jotka osaa manipuloida ja käsitellä tollaisia kuvia niin, että siitä voitaisiin ehkä saada paremmin selkoa. Toki varmaan poliisillakin on sellaisia työntekijöitä, mutta mä en tiedä. Mä en tiedä mitään, mä oon vaan puhuva pää YouTubessa. No tää Ford sitten pienen pyörimisen jälkeen parkkeeraa ja jää odottamaan yhdelle parkkipaikalle ja se näkyy kamerassa. Pian sitten tämmönen valkoinen sedan, joka muistuttaa vähän ehkä tän Mattin autoa, tulee tuonne parkkipaikalle. Ja tämä Ford lähtee seuraamaan sitä sedania, mutta hyvin nopeasti sitten palaa takaisin tuolle samalle paikalle, missä oli odottanut. Mikä saa mut miettimään, että oliko niin, että heillä oli joku, että he odotti tiettyä autoa tai tiettyä henkilöä, he tiesivät, että se henkilö on vaikka valkoisessa autossa, ja sitten he näkivät, että tuota sedania ajoi esimerkiksi nainen, ja he olivat silleen, väärä henkilö. Ja että toi paikka, minkä he olivat valinnut, missä he istuivat, tai hän istui, en tiedä kuinka monta ihmistä siellä oli, niin oli semmoinen paikka, mistä näki, kun kaikki autot, jotka tulee parkkipaikalle, että niin kuin aitiopaikka sille. Pari minuuttia myöhemmin kello 8.12 Mattin auto sitten tulee tuonne parkkipaikalle. Ja tämä Ford lähtee sitten seuraamaan sitä. Matt kuitenkin parkkeeraa tämän videokuvan ulkopuolelle ja 90 sekuntia myöhemmin hänet ammutaan. Ja 20 sekuntia tästä tämä Ford ilmestyy jälleen kuvaan ja näkyy, kun se ajaa ulos parkkipaikalta. Mutta tosiaan mitään rekisterikilpiä sun muita ei noissa kuvissa pysty määrittelemään. Poliisi miettii, että voisiko olla, että kyse olisi väärästä henkilöstä. Eli tämä ampuja olisi erehtynyt henkilöstä, ehkä he odottivat jotakuta toista, sillä Mattin läheisten mukaan hän ei elänyt mitenkään sellaista riskialtista elämää, ei hän käyttänyt huumeita, hän ei pelannut uhkapelejä, et he ei niinku usko, että tämä olisi liittynyt mihinkään tämmöiseen. Lisäksi mitään ei oltu viety, lompakko löytyi nimittäin ja kaikki rahat siinä tallella. Lisäksi tämä oli Mattin 9. päivä töissä, hän oli vasta perehdytyksessä, joten tuskinpa tässä vaiheessa hän olisi vielä ehtinyt tekemään itselleen ton tason vihollisia. Mutta Matt oli tosiaan ollut armeijassa töissä ennen tätä tapausta, mikä pistää tietenkin miettimään, että Matt on koulutettu tällaisten tilanteiden varalta. Hänellä todennäköisesti on aika nopeat refleksit, ja jos hän olisi nähnyt tämän hyökkäyksen, hän olisi ehkä mahdollisesti saattanut pystyä myös estämään sen. Mutta tästä tosiaan heräsi teoria. Matt tosiaan toimi armeijassa ja hän oli komentajana noin 200 sotilaalle. Hän oli ihan tosi hyvä työssään. Hän tarttui alaistensa heikkouksiin ennen kuin ne kasvoivat ongelmiksi. Ja yksi hänen alaisistaan, Nicholas A. Cange, joka toimi siis elektroniikkahuolto-osaston päällikkönä, oli usein myöhässä tehtävistään, joten Matt tuli siihen lopputulokseen, että parempi poistaa häneltä vähän vastuuta, että hän voi sitten käsitellä niitä asioita, mitä hänellä on käsiteltävää, joten Nicholas sitten siirrettiin kasarmin päälliköksi. Noin 6 viikkoa myöhemmin 31-vuotias Nicholas ei kuitenkaan tullut yhtenä päivänä töihin. Ja kun häntä mentiin etsimään hänen huoneestaan, niin
Ilmeisesti jotkut jalat olivat näkyneet hänen sänkynsä alla ja ikkuna oli raollaan. Ja sitten nämä, jotka olivat menneet etsimään häntä, kävivät hakemassa sinne vastuuhenkilön. Ja kun he tulivat sinne huoneeseen sisään, niin ei siellä ollut mitään jalkoja enää sängyn alla, mutta ikkuna tosiaan oli auki ja Nicholas oli kadonnut. Ja koska hän ei ilmoittautunut mihinkään, niin hänet niin kuin julistettiin olevan luvattomalla lomalla. 10 kuukautta myöhemmin pari henkilöä, jotka eivät olleet siis armeijassa töissä, olivat olleet tuolla alueella, kun he näkivät jotain pilkottavan maasta noin 1,5 kilometrin päässä tuolta armeijan kasarmilta. Ja kun he lähestyivät tätä kasaa, joka näytti siis joltain kangaspalalta, niin he huomasivat, että siinä oli vaatteet, joiden sisällä oli luuranko. Aina, kun kyse on jostain tällaisesta hyvin, hyvin epäilyttävästä tapauksesta valtion mailla, niin siitä ollaan tosi hysyys. Joten ei ole ihan hirveän varmaa tietoa, että mitäs tässä Nicholakselle nyt oltiin tapahtunut, mutta kyseessä tosiaan oli hänen ruumiinsa. Toisissa raporteissa mainitaan niin kuin kallon murtuma. Ilmeisesti ei ole ihan varmoja, että onko se tullut ennen vai jälkeen kuoleman. Mutta toisissa raporteissa ei mainita ollenkaan kallon murtumaa, vaan kylkiluumurtumat. Riippuu, että keneltä kysyy, eli onko tämän ruumiinavauksen tehnyt armeijan lääkäri vai sitten ihan ulkopuolinen ruumiin avaaja. Joka tapauksessa Nicholaksen ruumissa oli tosi kovia ruhjeita, jopa niin kovia ruhjeita, että hän melkein olisi voinut vaikuttaa siltä, kun auto olisi törmännyt häneen. Mutta tämä niin kuin paikka, mistä hänet löydettiin, ei ollut niin lähellä autotietä. Eikä tästä ole siis tullut mitään virallista johtopäätöstä, että mitä hänelle on tapahtunut, ja hänen perheensäkään ei tiedä. He vaan sanoivat, että ei armeija kommentoi silloin, ei kommentoi nyt, ei kommentoi ikinä. He saikin tietää. Armeija on ihan tosi hys-hys. Ja tästä johtuen jotkut uskovat, että ehkä Nicholas oli nähnyt jotain, mitä hänen ei olisi ehkä pitänytkään nähdä, jolloin hänet olisi pitänyt vaientaa. Mutta ehkä hän olisikin ehtinyt kertoa tästä hänen hyvin luotettavalle esihenkilölleen Matthew Floresille, joka tästä johtuen saattoi olla myös riski valtiolle. Sitten joissa raporteissa lukee myös, että tuona päivänä, kun Matt ammuttiin, niin se armeijatukikohta, missä Matt oli ollut töissä ennen siirtymistään siviiliin, oli harjoitusleirillä eteläisemmässä Kaliforniassa. Tosin yli 500 kilometrin päässä Mattin uudelta työpaikalta, mutta samassa osavaltiossa kuitenkin. Ja vielä se, että kun armeijalta kysyttiin niin kun Mattin näitä dokumentteja, eli hänen palveluhistoriaansa, niin kaikki dokumentit Mattista olivat kadonneet. Toki tällaisissa tapauksissa perhettä ja läheisiä myös kuulustellaan. Joten poliisi haastatteli myös Mattin vaimoa, Denisea, ja he haastattelivat tätä siis hyvin tiuhaan tahtiin ennen kuin Denise muutti pois Kaliforniasta. He eivät koskaan sanoneet, että Denise olisi ollut epäilty, sillä Denise oli aina sanonut, että heillä oli ihan hyvä avioliitto, ei heillä ollut mitään isompia riitoja, ei heillä ollut rahahuolia, ei siis mitään, mikä voisi tarjota motiivin puolisolle tehdä jotain tällaista. Ja kun poliisi edelleen härnäsi Denisea 8 kuukautta Mattin ampumisen jälkeen, niin Denise päätti palkata itsellensä asianajajan. Hän ei enää jaksanut vastailla näihin kysymyksiin, hän halusi päästä takaisin jaloilleen. Denise muutti tyttärensä Danielen kanssa Massachusettsiin, ja Denise oli siis työskennellyt hoitajana. Hän ei enää koskaan mennyt naimisiin, ja kertoo, että hän ja hänen tyttärensä edelleen ikävöivät Mattia. Poliisia kiinnosti myös Mattin muut perheenjäsenet, erityisesti hänen isäpuolensa, eli äidin aviomies Mike Mauro. Mike oli työskennellyt useissa erinäisissä virkavallan tehtävissä Rhode Islandilla, ja jotkut paikalliset uskoivat hänen mahdollisesti sotkeutuneen järjestäytyneeseen rikollisuuteen, eli mafiaan. Eli olisiko Mattin teloitus mahdollisesti ollutkin viesti Mattin isäpuolelle? Sen lisäksi tämä Mike, eli Mattin isäpuoli, on tosiaan myös avoimesti myöntänyt nuorempana hengaileensa näiden järjestäytyneen rikollisten parissa, sillä hänen mukaansa se oli täysin väistämätöntä, jos asui Rhode Islandin kaltaisessa paikassa. Mike on myös miettinyt, että mikäli hän olisi poliisiuransa aikana mahdollisesti suututtanut vaan väärän henkilön, joka nyt janosi kostoa tai oli saanut kostonsa. Hän ei kuitenkaan osannut nimetä ketään, että kuka olisi voinut vetää tällaisen herneen nenäänsä. No entäs sitten tämä työpaikka? Applied Materials. Mattin kuolema ei nimittäin suikaan ollut yrityksen ensimmäinen. Vain 7 kuukautta ennen kuin Matt aloitti tuolla Applied Materialsilla,
yksi yrityksen kansainvälisistä johtajista, Han Suk-joon, oli työmatkalla Kaliforniassa ja hän yöpyi Silicon Valleyssä, mikä on noin 1,5 kilometrin päässä tuolta Applied Materials-toimistolta, missä Matthew siis myös työskenteli. Hänet puolestaan löydettiin puukotettuna hotellihuoneestaan 23. elokuuta vuonna 1993. Huoneesta löytyi naisten verinen teepaita sekä veriset naisten alushousut ja verinen sormenjälki puhelimesta. Sen lisäksi Han Suk-joon luottokortti ja vuokra-auto oltiin varastettu. Mutta myöhemmin selvisi, että hän oli sitten ilmeisesti tilannut itselleen vähän maksullista seuraa ja tämä treffi-ilta oli mennyt vähän pieleen. Mutta Mattin esihenkilöt siis osallistuivat hänen muistotilaisuuteensa. He siis lensivät Kaliforniasta Rhode Islandille ja muut tähän muistotilaisuuteen osallistuneet henkilöt muistavat nämä esihenkilöt oikein hyvin, sillä he olivat olleet täysin ilmeettömiä kuin robotit. He eivät olleet puhuneet juuri kenellekään ja poistuneet yhtä nopeasti kuin olivat sinne saapuneetkin. Mattin perheelle selvisi, että kului 11 minuuttia Mattin ampumisesta, kunnes kukaan soitti poliisit, koska ilmeisesti kun tämä parkkipaikalla ollut nainen oli kuullut laukauksen, hän ei ollut ainoa, vaan joku muukin, ilmeisesti yksi näistä esihenkilöistä, oli kuullut laukauksen, eli sinne oli juossut muitakin ihmisiä. Ja oli kestänyt 11 minuuttia ennen kuin he soittivat poliisille. Ja Mattin lompakko, mähän sanoin, että se löytyi, eikä sieltä oltu mitään viety, mutta se ei löytynyt siitä murhapaikalta, vaan yksi näistä esihenkilöistä oli vienyt sen sisään toimistolle. Ja hän sanoi, että hän oli vaan unohtanut sen käteen, kun hän oli kävellyt sisään. Kun Mattin perhe sitten lopulta tuli hakemaan tämän Mattin ruumiin, niin nämä esihenkilöt olivat pörränneet siinä niin kuin jotkut varjot, eikä niin kuin antanut kenenkään olla rauhassa. Ja hautajaisten jälkeen heistä ei sitten niin kuin kuulunut mitään. Täys hiljaisuus. Vuotta myöhemmin, eli vuonna 1995, selvisi, että tuolla Applied Materialsin toimistolla sisällä oli toiminut tällainen sisäinen vakoja ryhmä, joka siis varasti teknisiä piirroksia yritykseltä ja möi ne kilpailijoille. Olisiko Matt mahdollisesti nähnyt jotain ja hänet haluttiin vaientaa? Hän oli ollut niin vähän aikaa tuolla töissä. Onko se mahdollista? Kai se on. Hänellähän oli siis salkussaan myös yrityksen sisäisiä papereita, joista osa löytyi siitä maasta. Mutta nämä olivat kuitenkin papereita, jotka ilmeisesti löytyvät myös monen muun työntekijän laukusta. Mattin äiti oli ennen poikansa kuolemaa harras katolilainen, mutta tämän tragedian jälkeen hän menetti uskonsa Jumalaan. Mattin vaimo elää jatkuvassa pelossa. Hän epäilee, että kyse oli jostain niin kuin palkkamurhasta tai jostain tällaisesta. Hän pelkää, että hän saattaa olla seuraava, tai ainakin silloin heti murhan jälkeen pienikin rapina sai hänet niin kuin havahtumaan. Hänellä on jatkuvasti semmoinen tunne, että joku seuraaja tarkkailee häntä, eikä hän oikein kykene luottamaan ihmisiin. Vuonna 2016, eli 22 vuotta myöhemmin Mattin murhan jälkeen, Applied Materials tarjosi $100,000 palkkiota vihjeestä, joka johtaisi Mattin murhaajan jäljille. He olivat siis ilmeisesti tarjonneet tätä palkkiota vuosien varrella jo parikin kertaa. Vuonna 2019 tämä tapaus nostettiin uudelleen otsikoihin, sillä tämän Santa Claran poliisi uskoo, että jollakulla on pakko olla se puuttuva palapelin palanen. Mutta jokin tai joku estää tätä yksilöä kertomasta, mitä hän tietää. Ja tosiaan tämä on ollut myös joskus 90-luvulla, muistaakseni, Unsolved Mysteries-televisiosarjassa, jos oot nähnyt. Se, että vilkkaalla parkkipaikalla maanantai-aamuna päivän valossa ammutaan joku tolla tavalla takaraivoon ilman, että kukaan huomaa, kuulostaa todella ammattimaiselta. Tai sit vaan tyhmältä riskiltä, joka tässä tapauksessa kannatti. Eikä tämä ole ainoa tämmöinen tekki-insinöörin outo murha. Muistaakseni Philip Taylor Cramen video, mistä mä oon tehnyt, Cramer video, mistä mä oon joskus tehnyt tänne kanavalle jutun, niin siinä oli vähän samanlaisia aspekteja, että mitäs tässä nyt tapahtuu. Ja mä oon kirjoittanut muistiinpanot itselleni puhelimeen, mutta sen lisäksi oli tällainen keissi, kun vuonna 1977 tämmöinen Chuck Morgan löytyi hiekkatien varrelta kuolleena. Hänellä oli luotiliivi päällään ja takaraivossa ampumahaava. Aseessa ei ollut sormenjälkiä
ja epäilään, että hän olisi saanut selville jotain, mikä lopulta vei hänen hengen, eli siis joku halusi vaientaa hänet. Ja myös 14. toukokuuta vuonna 1990 35-vuotias tietokoneyrityksen graafinen suunnittelija Doug Johnson löydettiin työpaikan parkkipaikalta kuolleena. Hänellä oli ampumahaava vasemman korvan takana. Doug oli oikeakätinen, eikä asetta löytynyt paikalta. Ja molemmat näistä tapauksista kuitenkin merkittiin itsemurhiksi. Sitten sen lisäksi mä katsoin vielä Netflixistä tällaisen sarjan kuin Octopus Murders, missä on siis myös tekkifirmaan liittyvä omituinen salaliittoteoria. Ja insinöörin työ vaikuttaa paljon vaarallisemmalta kuin mä olin tiennytkään. Paitsi siis tietenkin, jos tämä Mattin murha liittyy tähän armeijaan. Koska siihenkin liittyy hyvin paljon hämäriä asioita tässä maassa. Mutta jos sä oot töissä armeijassa, niin silloin sä tavallaan tiedät jo, että sä otat tietoisen riskin. Musta tuntuu, että kun sä menet töihin insinööriksi johonkin, niin tiedätkö sä nämä kamalat riskit? Ei. Siis, joo. Omituinen keissi. Mitä sä luulet, että on tapahtunut? Ja luulet sä, että tätä koskaan selviää? Koska tätä on puitu ja puitu ja mietitty ja ihmetelty. Luulet sä, että joskus joku tulee julkisuuteen silleen, mä tiedän, kuka tämän teki. Kiitos taas, kun jaksoit katsoa näin pitkälle ja nähdään tosiaan myöhemmin tällä viikolla liven parissa. Pitäkäähän hei itsestäni ja toisistanne huolta ja nyt se on mun puolesta. Moikka!